Vanhaa järvireittiä Hämeenlinnasta Valkeakosken kautta tuovat nykyaikaiset hopealinjan laivat päivittäin matkailijoita yli kimaltelevien selkien ja läpi kapeiden salmien Kangasalle kesäpäivän pitäjään. Tai kiireinen turistiauto pysähtyy houkuttelevalle leirintäpaikalle. Yhdessä päivässäkin ehtii nähdä paljon. Kangasala, humisevien harjujen, sinisien järvien ja suomalaisen kulttuurimaiseman pitäjä, ottaa matkailijan lämpimästi vastaan, avaten luontoäidin kauneimmat lahjat kaikkien nähtäviksi ja ihailtaviksi. Kangasalan kirkonkylä on alati kasvava ja muuttuva, vilkasliikenteinen kaupan ja hallinnon keskus. Sen vanhojen rakennusten rinnalle on kohonnut nykyaikaisia liike- ja asuintaloja. Arkipäivän vilkkaudelle ja liikenteen hälylle muodostaa jykevä 200-vuotinen kivikirkko jyrkän vastakohdan. Romanttinen tarina syyttömästi surmatusta Kaarinasta saa matkailijan etsimään kirkon seinästä alati vertavuotavan mestauskiven. Nämä kivipaadet kertovat sodan synkkää historiaa. Vanhalla hautausmaalla lepäävät myös kirjailija Jalmari Finne sekä Kangasalan karhu Agaton Mörman, jonka suvun muistokappeli sijaitsee Liuksielan kartanon alueella. Uutta kirkkoarkkitehtuuria taas edustaa Viljo Revellin piirtämä Vatialan siunauskappeli. Vanhasta viljamakasiinista tehty kotiseutumuseo poikkeaa tavanomaisista. Siellä pienoismallit kertovat värikästä historiaa. Tässä pappilan sali aitoine kalustoineen ja soittimineen. Väksyn kartano, jota Juhana III rakastettu Kaarina Hannun tytär ja hänen jälkeensä kuulu de la Gardie-suku hallitsi, kertoo kuninkaiden kartanojen pitäjän sen aikaisesta elämästä. Kuten tietysti myös Liuksiala, Erik 14 puolison Kaarina Maunun tyttären koti tai hovi, joka on kuvattu museoon, aina Kaarinan alkuperäistä kaulakorua myöten aidosti ja elävästi. Kangasalan monet viihtyisät omakotialueet muodostavat myös nukkumalähiöitä lähellä olevalle Tampereelle. Kesä on Kangasalan värikkäintä aikaa. Noin 2500 huvilaa saa silloin asukkaansa. Järvien pintaa leikkaavat veneiden ja moottoreiden keulat tai äänettömästi soluvat kanootit. Kierrellessään Längelmäveden lehteviä rantoja on vanha hinaaja taas kuin kappale isoisän aikaa. Eikä kiire tai nykyaika ole kalamiehenkään rauhan häiritsijänä. Ja jos kala ei ota onkeen, voi ahnas pyytäjä siirtyä kirjolohialtaille, jossa saalis on varma. Veden vilja, maanvilja ovat olleet esi-isäin elinehdot. Tämän päivän maatalouspitäjää leimaa kuitenkin tehostettu kasvitarha
ja kauppapuutarhatoiminta, onhan kunta maan suurimpia puutarhatuotteiden kasvattajia. Kauniit kukat, historian muistomerkit, nykyaikainen kehittyvä yhteiskunta, kaunis luonto. Siinä tämän päivän Kangasala, kesäpäivän kaunis pitäjä.